Hyvä! Siellä on jo!
Saada peli, kun tää toimii tälleen. Miksi mennään heti? Oi! Hyvä! Loi! Jatkuu kiinni, kiinni! Menkää joku! Täällä kerkee! Hyvä, Lori! Mistä suoleen, kun vanhaa kuolee? Putti! Oi! Hyvä! Hyvä, Harri! Koita vaan, Tirsi, koita vaan! Katsotaan, kumpi tulee. Ui, hoi, hoi! Ei tehdä rumia maalle. Ei, Matti haluu vittu tehdä maali. Mäkin haluu. Okay.